Tervetuloa Tuulilasin netti-TVn pariin. Vakuutusyhtiöiden liikenneturvallisuustoimikunnan tilaston mukaan nuorilla turmakuljettajilla yhä useammin taustalla liikennerikkomuksia. Nuoret eli 18-24-vuotiaat kuljettajat aiheuttivat 188 kuolemaan johtanutta liikenneonnettomuutta vuosina 2010-2014. Lauri, mitä tästä pitäisi ajatella? No, sanotaan Suomen erikoispiirre, nämä nuoret miespuoliset kuljettajat, niin niillä on joku semmoinen häiriökäyttäytyminen ja usein alkukesällä ne on semmoisia suistumisonnettomuuksia, ne on aikaisemminkin tehnyt pienempiä rikkomuksia, sitten tulee kuolonkolari ja mikä on ehkä traagisinta on se, että ne usein ajaa yksin ulos. Ja yksi yhteinen tekijä myös näihin kaikkiin osittain on se, että aika vanha autokanta näissä kolareissa taitaa yhdistää. Se on piinallista. Suomessa on huonot autot ja nuorilla, varsinkin kun on rahaa, on 15-vuotiaita. Jossakin saattaa olla jopa lukkiutumattomat jarrut, mutta ajonvakautusta, noita airbageja, mitään tällaisia nykyisiä laitteita on. Ne on ihan kuolonkaappeja ne autot. No löytyisikö joku ratkaisu, miten lukemaa saataisiin paljon pienemmäksi muita kuin että autokanta olisi vähän tuoreempi? No kyllä se on asennekasvatusta, ei siihen mikään muu auto, se on psykologia. Kiitos Lauri.